ground shaker. Tervehdys YouTube! Meillä on tässä audiosysteemin Evo H12 SPL Monsteri. 12-tuumainen Monsteri Subi. Ja käydään vähän lyhyesti läpi, mitä kaikkea tää pitää sisällä, millaisia asennusteknisiä asioita tässä on. Runko on ainakin tosi mielenkiintoinen alaripustuspaketti. Käydään vähän pikkasen päällisin puolin läpi tätä supparia ja puhutaan vähän tehonkestoista ja niin poispäin. Eli lähdetään ihan ekana liikenteeseen siitä, kurkataan täältä edestä. Elikkä täällä on siis hiilikuitunen pölykuppi, 12-tuumainen suppari, hiilikuitunen pölykuppi. Sen verran mä pystyn tuolta vähän scratchaamaan, että onkohan se kovaa vai pehmeätä liimaa. Nätti logo, maalattu logo siinä, pehmeätä liimaa, hyvä. Tosi jännä feature tässä mikä tämä on, kartiossa. Tämmönen pikkasen, niin kuin, ei nyt ihan röpömassa luukki, mutta tämmönen pieni tekstuuri, nätti tekstuuri. En muista kyllä monessakaan bassossa tällaista tekstuuria olevan. Normi tupla stitchaus yläripustuksessa. Ja otetaan täältä tätä kummia niin sanotusti pois. Ja kurkataan vähän, mitä täällä on käytetty ja onko täällä perinteisiä liimajämiä siellä sun täällä vai millai tää kyseinen suppari on rakennettu. Jossakin käsin tehdyssä suppareissa näkee tosi hyvin, että kaikki on vaan linjakkaan ja kohdallaan keskenään ja niin poispäin. Niin katsotaan vähän, mitä tää Helo-suppari sanoo. Tää on siis SPL Monsteri ja kohtuu painava sellainen. Ihan järkyttävän kokoinen magneetti täällä takana, kuten näkyy. Mutta palataan takaisin tänne. Eli täällä on, jos mä saisin kuvaa tosta. Eli täällä on käytetty tämmöstä läpinäkyvää liimaa. Ei ole keltaista liimaa, mitä yleensä niin sanotusti massatuotantojutuissa on. Ja tää on elastista liimaa, ihan perinteistä hyvää liimaa, jota on tuossa yläripustuksen liimaamiseen käytetty. Yläripustus on kohtuu kookas, eli ihan reunolta niin puhutaan 29 millistä, ja korkeudeltaan se on siinä noin, se on 24 milliä, eli 29 ja 24 milliä. Tarkoittaa sitä, että tämä niinku mahdollistaa aika pitkän liikeradan. Ihan perinteinen harmaa kummi yläripustus. Ei ole mitään vahviketta, eikä ole mikään sandwich-rakenne, niin kuin joissakin on näkynyt. Ihan nätti päältä. Sitten kurkataan tänne moottorin puolelle ja tänne alaripustuksiin. Eli täältä me nähdään terminaalit. Ihan aika pienet itse asiassa siihen, jos kelat lupaa 2x1100 wattia taisi olla. Jos äkkiseltä luetaan tuolta 2x1100 wattia RM:ssä, 2x1600 musiikki. Ja 12,5 kiloa piikkiä 60 Hz taajuudella. Ja sitten meillä on täällä aika pienet terminaalit. Puhutaan semmoisista kuin, tää on 5-6 milliä terminaalit. Eli ihan perinteiset pienet terminaalit. Sieltä lähtee kaksi johdinlankaa, jotka menee tonne puhekelalle. Ne on täältä pikkasen korolla, eli se mahdollistaa pikkasen pidemmän liikeradan. Eli alaripustus voi venyä suoraksi ennen kuin sitten taas se rupeaa noita johdinlankoja repimään, mikä on ihan hyvä. Täällä on pikkasen släkkiä. Ne on liimattu tällaisella läpinäkyvällä liimalla tuolta, sekä neulottu että liimattu. Ja sitten täältä alaripustuksessa tai täällä kelan kiinnityksessä, jos mä pääsen jostain vähän naarmuttamaan tätä, tuolta pääsin naarmuttamaan, joo, se on mustaa CA-liimaa, eli perinteistä kovaa, hyvää CA-liimaa. Sen puolin kaikki on siis ihan ok. Alaripustus koostuu muutamasta paketista, eli täällä on PH2 ruuveilla, eli perinteisillä ristipään ruuveilla kiristetty tämä niin sanottu beauty panel tähän kiinni. Mutta jos mä jostain saisin sormen tuolla alaripustuksen alle, jos mä pääsisin vähän testaamaan, että montako pakettia siellä on. Täällä tuntuisi olevan vaan kaksi pakettia. Ehkä saattaa olla kolmas tuolla välissä, jos oikein täältä painelee menemään. Niin täällä on mitä luultavimmin vaan kaksi pakettia. Eli tossa sitten on korokerinkuloita kolme kappaletta ja ehkä neljäskin kappale tuolla. Ja sitten se alimmainen ripustus on kiinnitetty tähän alatasanteeseen, mikä on täällä kohdilla suurin piirtein. Eli kohtuu etäällä toisistaan ne alaripustukset mahdollistaa just sen, että se kela ei pääse tekemään tämmöstä. Eli saadaan hyvä kiinnitys siihen. Kaikin puolin selkeästi täällä näkyy, että täällä on käytetty
mustaa CA-liimaa kiinnityksessä, ruuvit kiinni sillä, ettei ne pääse pyörähtämään, terminaali kiinni rungossa. Runko on vähän erilaisempi. Runko mahdollistaa aika leveän alaripustuksen, jos pitäisi äkkiä tästä sanoa, niin 12 tuuma, niin tässä on melkein 10 tuumanen toi alaripustus. Ihan hyvä kangasmainen toi alaripustus, aika pehmeältä tuntuu. Se, että tää voi olla musiikillisesti kyllä tosi hyvä, mutta sitten se, että tässä on kuitenkin liikerataa ja moottorivoimaa siihen nähden, että tästä pystyy tekemään niin kuin just SPL:n, eli aika mitenkään sen sanoisi, siis pystyy käyttämään myös piikkitaajuuksilla, koska täällä on se iso moottorivoima täällä perässä, mahdollistaa pitkän liikeradan. Fiksun oloinen, toistaiseksi tosi fiksun oloinen. Runkomalli on aika paksu, jykevä. Täällä on pikkasen ohkaisemmat täällä ylhäällä. Tuolla on joku liimaroippe. Mahtaako olla itse asiassa kiinnitetty jossakin vaiheessa johonkin testiin? Mene ja tiedä. Jotkut subit saattaa olla semmosia, että ne käydä testataan eka ennen kuin ne lähetetään ulos tehtaalta niin sanotusti, niin silloin siellä saattaa löytyä jotain tommosia roippeita. Topleitissa, alumiinirunko on topleitissa kiinni PH2 ruuveilla, PH3 ruuveilla ja sitten siellä on myös mustaa CA-liimaa. Prikat välissä, ihan hyvä prikat välissä. Monesti näkee vaan, että ne kiristetään pelkillä ruuveilla. Ja sitten otetaan vähän kummia pois, tsekataan vähän enempi magneettia. Tää on ihan normaali ferriittimagneetti, eli ei ole vielä neodiumi, vaikka kilpailubassoksi tätä nimitetään. Sen verran tässä lukee täällä spekseissä, tää on siis 549 €, kohtuu kalliimman luokan 12-tuumainen suppari, mutta ainakin toistaiseksi, mitä mä äkkiseltään tossa nyt nähnyt, niin tää ei yläripustus ja alaripustus ei ole sen oloset, etteikö se pystyisi myös pitkää liikerataa tekemään. Mä luulen, että tässä on aika pitkä liikerata tässä subissa. 2x2 ohmiset kelat. Jeesus Kristus, tää painaa tää suppari. Koitetaan olla rikkomatta meidän pöytää. Noin. Täällä on aika massiiviset magneetit. Elikkä otetaan tähän suuntaan. Täällä on semmoset ferriittislukit, kun nää on sit jo 30 milliset. 2x30 milliset ferriittislukia. Itse asiassa ne on aina lähes tulkoon on ollut vähintään tuumasia. Ensimmäistä kertaa mä näen, että tässä on tämmöisiä yllättävän järeenoloisia ferriittimagneetteja käytetty. Aika ohkainen backplate, sillä ei ole mitään sinänsä merkitystä. Topplateilla on eniten merkitystä. Se on ihan kohtuu kookas. Täällä rungossa alapuolella ei näy mitään liimaroippeita eikä mitään. Sieltä tulee nätisti noin ruuvit läpi. Ja se itse asiassa varmaan mahdollistaisi. Täällä näkyy ulkoreunassa vielä tasanne, eli mahdollistaisi vielä leveämmän alaripustuspaketin, kyllä, mutta sitten taas kartio ei voi olla niin syvä sit, jos ottaa ton vielä leveämmän alaripustuspaketin. Kelasta sen verran, jos te näette nyt sieltä, niin se on tosta kohtaa voisi nähdä, niin se on flat aluminium kela, high temppi kela, mitä luultavimmin mustaa lakkaa käytetty tuolla mustalla CA-liimalla kiinni. Kaiken puolin ihan ok, en näe mitään estettä sille, että tämä kestäisi sen 2 kW RMS. Magneetin sisällä ei ole mitään tuuletusreikiä, täällä on joku koneistusjälki, mutta ei sen kummallisempaa. Siellä on tuolla keskipaalun päässä pieni viiste ja täällä on nätti pyöristys. Kelan ulkopuoliset jäähdytykset löytyy myös täältä. Takana lukee Audiosysteem 2x2, 2x1000 wattia lukee moottorissa ja 2x1100 wattia lukee spekseissä. Mene ja tiedä, 2 kiloa luultavasti RMS:ää kestää. Itse asiassa tuolla löytyy pieni nööli mustaa CA-liimaa, eli tämä alaripustuspaketin ruuvitkin on liimattu erikseen kiinni vielä mustalla CA-liimalla. H12 Evo Audiosysteem.de. Kaiken puolin fiksun oloinen ja järeä subi. Lykätään se kiinni tuohon meidän testeriin ja kurkataan vähän millaisia speksejä se antaa. Tätä subia ei ole sisään ajettu, eli tää on ihan El Naturel suoraan tämmöisenään. Tuolta testipäät mukaan ja katsotaan se tarkka kelan ohmit. Se tarkat kelan ohmit on lähinnä erityisesti näille harrastajille, tämmöisille kilpakäyttöharrastajille tärkeitä, jossa on 2x1,8 vai 2x2,2.
Lisää pekseistä sen verran, että herkkyyttä lupaa 87,88, mikä on ihan normaalia tämmöisille 12-tuumaisille järeille subeille. Tosi harva subi menee sinne yli 90 puolelle. Jonkin verran tuossa näkyy liimajämiä, ei todellakaan mitään pahaa. Tosi siisti. Tosi siisti moottori. 21 kiloa suppari, HPPC-kartio. Se on ilmeisesti tää kartio. Tää on siis alapuolelta, tää on puristettu paperimassa ja päällipuolella saattaa olla joku kovike hartsi esimerkiksi. HPPC ei sano mulle yhtään mitään. X-Maxi 26 milliä, eli tää on, se nyt ei kerro onko se lineaarinen vai total, niin silloin se tarkoittaa sitä, että tässä voisi olla jopa, Kela on 26 milliä X-Maxi, eli se pääsee liikkumaan sen 26 milliä varmasti molempiin suuntaan, ei vaan toiseen suuntaan, tai siis yhteensä, koska topleitti on noin paksu. Siis X-Maxihan tarkoittaa sitä, että kuinka paljon Kela pystyy liikkumaan kahteen suuntaan ennen kuin se karkaa niin sanotusta parhaasta alueesta, eli se missä topleitti on kiinni. Jos Kela on näin pitkä ja sulla on tossa topleitti, niin se, että kuinka paljon se tähän tai tähän suuntaan pystyy liikkumaan, se Kela on se X-Maxi. Se ei kerro mitään, kuinka paljon elementti voi maksimillaan liikkua. Noin iso X-Maxi kertoo mulle sen tällaisella yläripustuksella ja tommosella alaripustuspaketilla, että täällä voisi olla liikerataa semmoinen 6-7 senttiä herkästikin siellä ihan maksimi päässä. Eli myös lörpslärää voi olla ihan toimiva ratkaisu. Iso magneetti tekee sen, että siinä on hyvä voimakerroin, silloin se jaksaa liikuttaa ja puskea sitä elementtiä ees taas jopa pienelläkin teholla. Jos on hirveän jäykät noi ripustukset ja hirveän pieni moottori, niin silloin pienikin vahvistin ei riitä liikuttamaan sitä. Tässä on niinku edellytykset kaikkeen hyvään. Vassi 25 litraa indikoisi mulle sitä, että on aika piikkinen basso, eli SPL-käyttöön eritoten. Tosin tämä kyseinen Helon subilla on soitettu 4 dB drag racing maailmanmestaruutta, 6 Euroopan mestaruutta, 18 Saksan mestaruutta ja lukuisia kakkos- ja kolmossijoja. Eli todella hyvä elementti jo kilpailukäytössä. Ei kai siinä sen enempää. Suositu kotelo 60 litraa ja vajaa 4-tuumainen 200 mm pitkä kotelo, toi portti. Suljettu 32 litraa pämppäri, 52 plus 23 ja 3 porttia. Mä oon ehkä vähän eri mieltä tosta. No en mä tiedä, noin iso moottori, 60 litrainen kotelo ja viri 41 äkkiseltä ajateltuna tosta kyseisestä portista, niin se on semmonen perustylsä kotelo 37 virillä. Mä nostaisin 80 litraa ja kutosen putkelle sen, virittäisin sen sinne 35-32 tälle supparille. Sitten kurkataan tuolta vielä noin speksit, eli tuolta Dats V2 päälle ja sitten sieltä vasteet, katsotaan 2,096, eli nämä kelat on 2,1 ohmiset, tupla 2,1, F:ssä tällä hetkellä on 41 Hz, muut arvot näyttää QTS kauhean korkea, QES kauhean korkea, QMS aika matala, tarkoittaa sitä, että on sisäänajamaton. Eli sisäänajon jälkeen varmasti paranee speksi. Tuon vielä kurkkaan, mikä on tämän kyseisen elementin F:ssä, jos se lukee vielä täällä Hifistoren nettisivuilla. Elikkäs F:ssä 37,68, eli se pikkasen tulee ainakin alaspäin. Mä melkein voisin uskaltaa väittää, että se F:ssä painuu sinne 3,5 nurkille, ehkä jopa siitä alemmaksikin, sit kun ottaa vähän isommalla liikeradalla. Kaiken puolin fiksun oloinen suppari, ei mitään valitettavaa, tosi järeä 12-tuumainen elementti, siisti hiilikuitupöläri. Täysin kilpailukykyinen minkä tahansa muun tämän hintaluokan suppareista. Sanotaan näin, että semmosia 599 hintaisten supparien, jos oot ajatellut semmoista ostaa, niin kannattaa tsekata tää audiosysteemi läpi. Ainakin minulta tulee thumbs up, ei oo mitään estettä sille, etteikö tää toimisi yhtä hyvin kuin 500-600-700 euron supparit. Se, että tää hirvittävän iso moottori tässä antaa tosi hyvän voimakertoimen ja se, että sitten siinä on high temp flat alu 3 tuuman kela, hyvät ripustukset, tarpeeksi varaa. Ainoa miinus, mikä tästä supista tulee, on tuo noin lilliputtiterminaalit, mitkä ei mun mielestä sovi tämän koko luokan suppariin. Tähän melkein olisi saanut laittaa jo
direct leadit, eli suorat johdot tuolta puhekelalta, mutta kaikki pysyisi nykinä ja siistinä, kun siinä on terminaalit. Pikkasen niin samat terminaalit kuin vaihtaa, niin avot 5/5 suppari. Mutta se oli kai siinä. Mä en keksi ihan hirvittävästi muuta enää sanottavaa. Suppari näyttää hyvältä. En ole päässyt sisään ajamaan, en ole päässyt vetelemään mitään testejä, mutta päällisin puolin tässä ei ole mitään pahaa sanottavaa pois lukien noi terminaalit. Ja se on vähän makukysymys. Kun käytetään AC-sähköä, niin se johtimen paksuus ei ole se juttu. Eli tässä ei tarvitse käyttää mitään 50-neliöistä johtoa. Tähän piisaa melkein jopa 4-neliöiset, eli jopa pienemmäkin. 1,5-neliöiset esimerkiksi OFC-kopperi, eli siis happivapaa kuparijohdot, vaikka tinatulla happivapaa kuparilla tai jopa hopeoidulla voi riittää jo tonne 2-3 kiloon asti ilman mitään ongelmia, kunhan ei vedä liian pieneen kuormaan. Sitten jos tämän vetää yhteen ohmiin, voi olla, että sitten se alkaa olemaan rajoittava tekijä, se johdin siihen, mutta kuka käyttää 1,5-neliöistä kaiutinpiuhaa muutenkin suppareissa, semmoinen 4-neliöinen riittää vallamaan, josti tähän 6 voi olla ihan hyvä. 10 tonne menee just ja just ehkä pikku väkipakolla, mutta semmoinen 4-6 neliö johtimen koko, kun pitää, niin kaikki on alles klar, eli hyvin. Yes, tässä oli Helon Audio System H12 Evo suppari. Tykkäs, dislaakkas, tykkönen, kommentoi, mitä mieltä oot audiosysteemistä. Sehän on uusi merkki niin sanotusti Suomen maalla, tosi paljon fiksuja tuotteita, ihan järkyttävä määrä erilaisia tuotteita kaiken kaikkiaan, mutta mitä mieltä sä oot itse ollut, onko sulla itse aikomusta ostaa tämmönen, onko sulla ollut audiosysteemi aikaisemmin vai onko sä nyt vasta löytänyt merkin? Kyllä. Kyllä, jatketaan siellä kommenttiosiossa, jossa haluat Basshead-lippistä tai muuta paitaa, jossa on autohifi-tuotteisia juttuja, niin tsekkaa descriptionista meidän verkkokauppa www.peranurkka.shop, sieltä saa nättejä paitoja. Nähdään seuraavassa videossa, se on morjestaa!